Olisi kauheaa, jos maapallo särkyisi. Se on niin kaunis. Pistään pienet aplodit. Tervetuloa muutkin vain kokeilemaan Anonymous-taideteosta, jossa te voitte olla kasvottomia sekä nimettömiä. Ja kuka tahansa voi nyt tulla osaksi tätä taideteosta esiintymään tänne meidän koppiimme. Yeah. I am a gold! Muistakaa käyttää älyvapautta hyödyksenne. Maailmassa monta on ihmeellistä asiaa. Se hämmästyttää, kummastuttaa pientä kulkijaa. Minä omistan mitä näen ja mistä pidän. Minä omistan koko maailman. Nyt pääsee paukku. Hii, mä lähen! Tänään meitä on kohdannut suuri tragedia. Tänään on hyökätty sananvapautta vastaan. Ranskassa, Pariisissa ja 12 henkeä on saanut surmansa. Kynä on vahvempi kuin väkivalta. On the internet, nobody knows you're a dog. That sort of caught our eye, and we sort of started thinking about a concept regarding anonymity and perceived anonymity. It gives them a sense of power. It might be false, but you get empowered to say whatever you want, in good and in bad. And that's sort of what the internet does to you also. You can actually use the whole architecture, the whole building, as your voice. And this is what we wanted to do. We wanted the building to actually communicate our time. Ja painanut povelle.